about you and I look around me and see a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. Cause you're my flashlight. Moi, minä olen Hương tai voit kutsua minut Mary. Mä olen 17 vuotta vanha ja minä olen vietnamilainen opiskelija. Ja tämä on Minä olen kotoisin Vietnamista ja syntynyt Hanoissa. Asuin Lassissa vuoden ajan. Sitten mun perhe muutti Ho Chi Minh kaupunkiin, kun minä olen 7 vuotta vanha. Minulle perheeni ja ystäväni ovat todella tärkeitä. Sen takia minulla on moni hyvä suhteita Vietnamissa. avulias, hyväsydäminen ja huomavainen. Positiivinen, fiksu ja urhea. Mä oon myös vääväluotteinen tyttö ja aina yritän minun paras saavuttaakseen minun tavoitteet. Annan kaiken mieleni asian, jota rakastan, kuten laulamiseen ja urheiluun. Osallistuin monitoimintavaiheessa koulunissa ja laulukilpailuun myös. Mulla on astma, mutta mä voin pelata koripallo, lentopallo ja sukapallo. Minä myös osallistuin koulun oppilaskunnan hallituksessa 2 vuotta ja järjestänyt monia tapahtumia. Mä saanut kokeilla ohjelmien luontamista ja sosiaalisen median tehtäviä koululle. Oppiminen on myös tärkeä minulle, mutta minä olin laiska opiskelija kun opiskelin 6. ja 7. luokalla, koska minä en tiesin, miksi mun on pakko opiskella ja opiskelu on tylsä. Kuitenkin, mulla on suuri intohimo historian, mutta minä en voisin osallistua historiasta olympiaa koskien 7. luokalla, koska mun opettajani sanoi, että minä en opiskellut tarpeeksi ahkerasti. Sen takia tajusin, kuinka tärkeä opiskelu on. Löysin kalligrafi, joka saa minut tuntemaan enemmän kiinnostusta opiskeluun. 8. luokalla keskittynyt paljon opiskeluun. Minun arvosanat paranivat nopeasti ja voitin hopeamitalin historiassa ja maantiedossa kaupunkitason olympialaisissa. 9. luokalla osallistuin kaupunkitason maantieteen kilpailuun ja voitin 3. sijan. Keskimääräinen pisteytykseni luokasta 8. luokalle 11 oli aina yli 9,4. Minun elämä oli tosi oleellinen Vietnamissa ja päätös lähteä oli vaikea, koska en ollut valmis astumaan minun mukavuusalueelta ja minun oli paljon pelkoja. Silti opiskelu ulkomailla oli minun unelma. Rakastuin Suomeen, kun mä tutkin Suomesta. Suomi, joka itsenäistyi vuonna 1917, on nyt maailman paras koulutus. Mä aina haluan opiskella maassa, jossa on hyvä koulutus. Tarvitaan kokonainen kyllä kasvata lapsi. Suomi rakentaa koulutusta filosofian pohjalta. Uskon, että minä voin kehittää tällä paras mahdollinen tavalla. Sitten Suomi on maailman onnellisin maa 7 vuotta peräkkäin. Mä aina haluan oppia, miten suomalaiset voivat olla onnellisia itsestään. Viimeksi minulla on mahdollisuus matkustaa moniin paikoihin, jos opiskelen Suomessa. Voin oppia lisää maailmasta ja parantaa minun tietämistä. Saavuin Suomen 29. huhtikuuta vain 3 kuukauden oleskelun jälkeen Suomessa. Uskon, että Suomi on minulle paras paikka kehittämään. Minulla on ollut paljon mielenkiintoisia kokemuksia ja olen tapaisin monia uusia ystävällisiä ja mukavia ihmisiä. Siksi olen opiskellut ahkerasti saavuttaakseni B1 suomen kielen tason vain 2 kuukauden opiskelun jälkeen Suomessa. Teidän koulussa on modernit tilat ja paljon erikoisluokkaa, jotka auttavat opiskelijoita tutkimaan kiinnostuksen kohteitaan. Sitten koulun opettajat ovat erittäin päteviä ja ammattilaisia. 3. koulussa on musiikkiluokka, jota voin kehittää minun lauluharrastusta. Vihdoin koulussa on paljon aktiviteetteja, jotka auttavat minua tottua integroitumaan helposti elämään Suomessa.
Haluan saavuttaa hyvät arvosanat ja menestyä lukion päättökokeissa Suomessa. Ja sen jälkeen jatkaa yliopistoon ja jatkaa opintoihin. Tulevaisuudessa haluan tuottaa arvoa yhteiskunnalle ja työskennellä viestinnän alalla. Itsenäinen elämä, vähempieni elätyksen turvaaminen ja vaikeuksissa olevien ihmisten auttaminen ovat aina minun unelmia. Jos mulla on mahdollisuuden tulla koulunne opiskelijaksi, uskon, että minä tulen olemaan paras versio minun itsestä ja toteuttamaan minun unelmaa. Osallistuin koulun järjestämiin aktiviteetteihin ja edistää monikulttuurista ympäristöä ja rakentain terveellistä ja sivistynyttä opiskelijayhteisöä koululle. Olen tosi iloinen, kun tulin Suomeen, ja se on vielä parempi, jos minun onnellisuus voi kasvaa sun koulussa. Kiitos, kun katsotte minun motivaatiovideo ja nähdään koulussa. Moi moi!